Hyvää, mahtavaa alkavaa joulua ja juhannusta. Mitsu täällä taas pitkästä aikaa. Ja joten huomaatte tästä pitkästä aikaa, jutusta on tullut tapa. Mutta ei sen anneta häiritä sen enempää. Vaan ryhdytään Minecraftailemaan vähän Jonkerboxissa. Mä tossa ennen kuin aloitettiin kuvaa, niin mä kattelin vähän näitä tavaroita, mitä tarvii tähän ilma-aluksen tekemiseen. Ja multa puuttuu enää nää nahat siihen palloon. Eli meidän pitäisi lähteä lehmiä etsimään. Joku oli kommenteihin pistänyt, että milloin sä teet sen sun kattos valmiiksi, niin eiköhän se tehdä nytten, ettei se sitten unohdu. Mitä? Sori kilpinä. Otetaan tuo, riittääköhän nää puut nyt yhtään mihinkään. No, oho. Noin. Ja kai nää riittää. Jätetään tohon varaa, jos tänne katolle tekee sit joskus jotain kivaa. Mä en tiedä, kuulostaako mun ääni nyt niin uniselle. Tai uniselle, kun vastahan mä tuossa heräilin. Ja mä ajattelin, että mä teen nyt videota, koska ei oo ketään kotona, niin voi rauhassa tehdä. Ja veliä häiritsemässä. No niin. Riitti just tasan. Aika hyvin. Mut mulla on nyt kai sitten puu loppu. Katsotaan sarkuista. Joo, näyttää siltä, että puu loppu. Eiköhän me lähetä. Mulla ei. Ei tietenkään. Tossa kirves. Oikeesti ärsyttää tää, kun mulla on näin paljon sälää aina mukana. Tonne. Tonne. Ei mitään havaintoa. Mä en muista, lupailis mä viime jaksossa, että mä mentäis tai mä tekisin jotain. Joo, nyt taas jääty suori. Kun mä lähetin, kun alkaa miettimään, että mitä on luvannut tai mitä viimeksi teki, niin otin kai Netherissä viimeksi. Tuolla noin. Siis mä oon varmaan tätä ilmapalloa yrittänyt tehdä varmaan 30 jaksoa. Että jos mä nyt löydettäis niitä lehmiä jostain. Mistä se kartta tosta? Mä luulen, että aavikolla päin lehmiä ei ole. Sitten sitä puuta voisi hakata. Noin. Tässä on tää ihana modi. Mä nyt oikeesti mä lupaan, että mä teen ainakin 2 videoa tästä näin, että saatte nyt ainakin tähän viikon sisään 2 videota. Tai ehkä ihan viikon sisään vaan sillä. Oho, mikä helvetin puuto oli. Sillä, että saatte kumminkin, että niinku vaikka nyt te saatte yhden videon sitten viikon päästä toisen. Ettei nyt upata sille pari videota putkea. Ja sitten ne ei tuu taas 3 vuoteen. Joo. Mutta eiköhän nyt kasvatetaan takas vähän metsää. No niin. Tätä mä en oo koskaan ymmärtänyt, kun tässä aina alkaa nää lehdet kasvaa tässä omassa puussa kuin talossa. Huomaa, että joku on just vasta herännyt. Noin. Minäpäs sit mentäis. Sitten kun sitä tarvitaan tuota nahkaa, niin sitten me pystytään lähteä lentelemään, niin ei tarvitsisi aina kävellä. Mutta kun mulla ei mitään haju, missä tää. Eikö niin, noin valkoiset täplät on jotain eläimiä kartassa. Tuolla niitä on paljon. Lähetäis kattelee, että jos sieltä nyt löytyisi jotain. Noniin, täällähän on jotain, mutta saako näistä sitten nahkaa? Ei kissasta ei ainakaan saa. Saakohan tosta mitään? Sitten sai pihvin. Asia selvä. Ai helvetti. Voi muuten hevosen hommata joskus. Mä jätän sen tänne hillumaan. Tässä voisi olla kissankin lemmikiksi, mutta mulla ei ole mitään havaintoa mitään. Mikä tää on? Onks tääkin kissa? Onhan se. Söpö kisu.
Saanko on tästä sitten nahkaa tästä saatana. Oho, nyt lakas. Peuran mursusta. Pistetään noin nahkat tuohon, että näinhän paljon niin ei tullu siitäkään. Onks mikä? Onks mä käynyt täällä? En oo, mä kävin menissä jokea pitkin silloin. Mä varmaan tän en oo todellakaan. Venatkaapas. Tuolla on tommonen tornike. Se on semmonen saatanamoinen bossi siellä katolla. Jos... mistä se... voisin pistää tänne waypoint, että mä en unohda tätä. Oi helvetti. Mitä tapahtuu? Tuo läppäri, niin oma hiiri on ärsyttävä, kun mä onnistun aina klikkaa näköjään siitä. Oliko se X? Waypoint, ne pistetään tänne linna. Noin. Täällä on sitten linna. Ui saatana, painu helvetti. Ei ollut helttejäkään paljon. Pitäis tota alkaa keräilemään näitä XP:itä. Että sais enemmän helttiä. Kun sais se normi 10 vai mitä se onkaan. Uskaltaakohan tonne mennä? Mistäköhän tonne edes pääsee? Pitäisikö mennä tonne torniin? Mut siellä on noita spawneja. Voi hitto, että on pitkä skeleeto. Kuoli. Tuonne joskus voisi tehdä sen, kun mä tarvitsen sitä XP:tä, niin mä teen sinne jonkunnäköisen trappisysteemin, että mä hakkaan niitä. Se on yleensä, mä oon tehnyt jokboxissa silleen ainakin aikoina. Noni. Nyt päivittiin linnan sisäänkäynti. Kartassa näkyy hirveä kasa täpliä, mennään aika hakkaattaa. Voi helvetti, siellä on kilpi. Painu helvettiin, painu helvettiin, painu sinäkin. Painu, painu, painu. Mä en kuole nyt, mä en kuole. Nyt pääseekö tähän hyppäämään? Pääsee. XP, tulkaa tänne. Se oli täpärällä. Täällä on aivan jumalaton määrä näitä. Mä en tiedä näin. No tosta kartasta näyttää. No kaikki punaiset pisteet, tota on mörköjä. Lähdetäänkö tänne? Ei näy ketään, katsotaan mitä tuolla. Leipää. Tota voi ottaa. Melonista on ne siilit, jos haluaa ehkä farmata. Pitää tehdä sillä, että hakkaa aina arkun pois, koska muuten ei tiiä. Onko sen käynyt? Pistetään valoja. Sieltä tulee yksi geinari. Mitä? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mikä toi on? Mitä helvettiä? Nyt pysytään tässä. Se oli joku saatana jörkäle. Toi. Pisti koko seinän paskaksi. Painu helvettiin. Mikä mua lyö? Mitä nää? Obsidiania. En mä sille kyllä enää mitään tee. Täällä aina pelottaa, että jos selkää tulee joku. Onks tää niinku kuninkaan tuoli? Kyllä se näyttäis oleva. Täällä on kyllä näitä mörköjä enemmän kuin laki sallii. Paljon laki niitä sit sallii, niin sitä mä en sit tiedä. Pitäisikö uskaltautua? Täällä on... mä en tiedä, onko täällä sitten bossia tässä paikassa. Kyllä varmaan on. Pitää varoa, koska mitä pahempaa varustat noilla päällä, että nopeammin tappaa. Ei tota. Toi. Hui, mulla on kyllä nyt niin paljon skeidaa aina mukaan. No ei anneta sen skeidon nyt häiritä. Pistä se siihen. Hyvä. Tää on, onks täällä zombispaveri vai miksi näitä tulee näin paljon? Ahaa. Jes. Mä en tiedä, kun tää miakka kehittyy, niin täällä niinku voi alkaa hakkaa blokkeja. Tää no ei tää kyllä näköjään vielä siihen toimi. Ei noita mä en halua. Missä mulla?
pöydässä vähän leipää. Mikä se... Ui helvetti. Noit ihme timantteja, mitä tossa maassa, tai mikä tossa maassa oli, niitä tarvitsi. Ui perkele! Tee paljon Minecraftia niinku... No viimeksi silloin, kun mä tein video. Niin vähän niinku alkaa jänskättää. Onks tää lämpörintti vai mikä tää on? Lähteekö nyt toiseen suuntaan mitään? Hei. Kuuluu vaan, kun joku hakkaa ovea tuolla jossain. Nyt kuollaan. Ei on niinku... Hyvä, kun pysyäis hengissä täällä. Mut mua pelottaa, että jos täältä tulee semmonen bossi, mikä jossain paikassa tulee semmonen... näkymätä. Mitä tosta... Mitä näistä vivuista tapahtuu? Hui! Tai tolleen. Toi, tolla on timanttiarvo, että ei tiedä mitään muuta kuin hyvää. Se, jos se ei osu muhun, niin sit se on sitten varmaan siinä. Painu hiljaa, juu, jes. Mutta mitä kun on merkitystä nopitu vivuilla? Anteeksi, kielen käyttö. Häh? Mikä juttu tää oli? Mä näin sitä läpi, mutta... No joo, on ihan sama. Niillä vivuilla olisi varmaan pitänyt avata toi. Vittu, mä kyllä vihaan noita jousimiehiä. Kaikki tää on kuin lehmänahan takia. Musta tuntuu, että nyt unohdetaan lehmät hetkeksi. Tänne näin. Tule nyt. No mitä? Ei mukaan osunut. Meni sit varmaan läpi mukaan. Onneksi tää on jousimies. Ja se ei lähitaistelussa pärjää. Mikä toi oli? Näitä mä en oo koskaan ymmärtänyt, kun on tällaisia. Miten tää... tää avataan tosta. Mut musta tuntuu, että tuolla jo sitten vipuu tuolla toisella puolella. Mitä nää taistelee? Ei, tuolla on skeleton spawneri. Ei oo enää. Pistetään nyt tänne vähän valoa. Tiedetään, mistä ollaan tultu. Syödään taas vähän leipää. No. Tää on helti. No niin. Katsotaas, mitä me sit saadaan täältä. Mutta tuohon dirtil, tuon voi heittää mäkeen. Yksi siidi ja siltä ei mitään. Sitten saan tuosta noin. Mitäs muita paskaa täältä löytyy? Noita mä heitä. Eiks noin mene tolleen sit heitä noin pari suittua. Longbow. Longbow vaiheta. Se on varmaan parempi. Tää on yhtä... No ei mene noita armoreet. Mistä se? No. Voisi hieman noin pöksyt tosta periaatteessa vaihtaa. Ja toi päähän, koska mulla ei oo mitään. Mä onnistun koko ajan painaa väärin nappuna. Näin. Ja ollu kenkin, niin sit mennään. Ei, täälläkin on skeleton spawneri. Ei, toi on bossi. Mä tiiän sen. Mä niin tiiän sen. Ai siis mä oon skeleton. Ui, mitä helvettiä nyt tuolla kyllä kännissä. Pysytäis tässä hetki. Pitääkö sinne pistää valoja? Älä tule nyt tänne. Mitä sit? No mitä mä nyt heitän?
Glistering Melon. Onko tuo kirja joku tärkeä kirja? Katsotaan. Se on vaan buuka, niin sillä sit varmaan pitää tehdä. Mut täällä on tämmönen pöytä. Voikohan tän ottaa mukaan? Voi varmaan. Jep. Noi, toti entertainment tablea. Mä en tiedä sitten tekeekö sillä mitään. Koska mulla on tämä miakka, joka menee melkein mistä vaan työkalusta. Käydä vielä katsomassa. Hetkinen, nyt mä mietin, että kun se oli se bossi, niin eikö siellä oikeasti ollut mitään arkkua täällä? Koska ei varmaan sitten. Koska yleensä tällaisissa huoneissa on arkku ja sitten on timanttia täynnä. No sit se oli aika köyhän bossi. Mut me lähdetäänpäs nyt tonne maan pinnalle. Sitten mennään tuonne. Ei tässä oikein vaihtoehtoja. Ja minnes toi vielä? Ei minnekään. Mutta tuo. Mikä toi on? Meneeköhän tuolta tie johonkin, katsotaan. Ei, se on vaan vankila. Zombi oli siellä ja nyt me pääsettiin se vapaaksi. Niin, sitä että jos te haluatte, että pelaisi jotain muita pelejä. Ja sitten Tomb Hankaa varmaan jossain kohti taas jatketaan sitä normi Minecraft-maailmaa, mikä me taas aloitettiin kerran alusta, koska ja sinne meni saveit. Kone posahti tai mitä siinä nyt kävikään. Joo. Joku meni sanoa mulle videossa, että miksi mä puhun välillä hitaasti, mutta se voi johtua siitä, että kun mulla niinku mä haluan sanoa jotain, mutta sit mä en sano sitä, koska mä en osaa sanoa sitä. Eli toisin sanoen, että mä jäädyn perkin. Mitä teillä on? Pitääköhän toi waypointi otetaan nyt pois? En mä muista. Pitää joskus tutkia asiaa. Ai niin, pitäis syyä, että se on heltti. Mä en sitten tiedä, onko täällä enää arkkuja. Täältä mä en kyllä ainakaan mene alas. Eikö mene? Oi perse. Kyllä mä sit näköjään menin siitä alas. Lähdetäänpäs takaisin hakemaan niin XP:t, koska saisi sitä helkkarin leveliä siitä. Kauankohan mä oon taas kuvaillut? Se on paha, kun Frapsista ei enää mistään paljon kuvannut. Pitäisi aina katsoa kellosta vähän aikaa, mutta se jotenkin aina unohtuu. Koska mä mietin, että vois varmaan, en mä tiedä, onko mä nyt 10 minuuttia vai 20 minuuttia tässä jo riehunut. Mutta mä mietin, että semmonen varmaan 15-20 minuuttia olisi ihan hyvä jakson pituus. Ja jossain tilanteessa ehkä se puoli tuntiinkin voisi olla. Mut kun siinä on se, että kun mä en oikein jaksaisi alkaa oppia puolen tunnin video, kun siinä menee se monta tuntia. Mutta sen oppimisen toisina voisi tehdä yönä ja sitten julkaista päivänä. Miten nyt ikinä tahtookaan? Pääsisikö tällä tonne jopa? Jepä. Noin. Saatiin 11 level takas. Ja täällä sitten ei varmaan ollut enempää. Näin. Katsotaanko karttaa. Tuolla olisi toi torni. Jos... Mä tossa... Sitten kun mä lopettelen tän session, niin... Joo, näistä on ahkaa. Niin mä tutki, miten noi waypointit saa pois. Niin sitä mun piti sanoa. Helvetti, kun on vaikeeta puhua. Tai miettiä, kun se on jotenkin vaan silleen, kun alkaa miettiä jotain asiaa,
mistä pitäisi puhumaan, ja sitten kun yrittää puhua sitä, niin ei muista, mistä pitää puhua. That's so true. Mä varmaan sitten ensi jaksossa hummainen itteni tuonne torniin tappamaan sen jättipossin sieltä katolta. Mut sit se kyllä sortuu koko torni, et mä en tiedä, että pitäisikö ehkä hänen sitä vähän expailla niillä spawnereilla. Älä nyt karkaa, kun mä tarvii nahkaa. Ei tästä voi saada nahkaa näköjään. Kolme, siihen tarvii mun mielestä 8. Mistä se tulee? Eiku ei, tuo jo crafting boxi. Unohtuu näköjään perusasiat koko pelistä. Hevosista saa nahkaa. Sen mä tiedän. Täälkää nyt karatko. Jep. 5. Saako näistä pikkuhevosista? Hirveisä tuli kyllä pikkuhevosista. Saa. Vielä 2. Tuolla noin näyttäisi olevan jonkunnäköistä peuraa. Pysähdy. No ei noista sitten. Saaks karhuista? Kun mä en yhtään tiedä näitä. Mä en tiedä kuuletteko tuota ääntä. Pieni semmonen niinku humina. Aha. No huppista. Ei se tullutkaan tästä pelistä. Se tuli ulkoa, kun joku lentokone lenteli. No, mitäs pienistä. Tuolla on hirveellä ja jotain olentoja. Tuo kartta on kyllä hyvä, kun siinä näkyy noi olennot. Siinä on kyllä laavaakin ihan kivasti. Mikäköhän tuo vihreä, tämmönen vihreä täplä kartassa. Mun mielestä ne on bosseja. Mitä nää on? Aha. Noita aggressiivisia. Tämmönen paikka. Mä en oo koskaan ymmärtänyt mitä, tai siis kun tää... Mä en muista sen modin nimeä. Vittu. Sori. Se modin nimeä. Siihen tarvii just jotain tällaisia ja näitä pääkalloja. Ja siitä voi tehdä jotain, mutta kun mä en oo pahemmin perehtynyt siihen. Eli jos on jotain alueita, josta alkaa leviä semmoista... Mitä se on? Semmoista niinku korruptoitunutta maata. Tää on possuja. Tuolla on hevonen. Mä tarvitsin 2 nahkaa. Antoi yhden. Näin vissi on. Entä nää villisijat? Antakohan nää? Se antoi pihvin. Syyväs. Eikä mä vois syyä. Onks se sillä, että kun, jos mä lyön näitä. Ja sit nyt tytty tulee, niin sit siitä tulee pihvi. Siis paistettu pihvi. Siellä on karhuja. Ai. Ai niin näistä saa kalaa. No mä kyllä kalalla mitään teen. Tää on kyllä mä... Onks tää raakaa kalaa vai... Mitä paskaa mä painoin? Aha, nyt mä otin screenshotin. Noniin. Joo, se on raakaa kalaa. Ninna on tuolla. Se kotikolo on tuolla jossain. Jos mä nyt sinne eksyn ja mä pistän tän episodin pakettiin. Tai jos mä saatais nyt se yksi hevonen löydettyä tai lehmä tai joku. Mistä me saatais se yksi nahka, niin sit me voitais lähteä lentelemään. No. Ja mä oikeesti voisin järjestää. Tuolla se talo näkyy. Pikku puuhökki tuolla kartalla. Niin voitaisiin lähteä lentelemään ja sit mun pistää nää kaikki krääset oikeisiin arkkuihin, kun mä en jaksa, kun ne on ihan sekaisin siellä. No niin, siinä on meidän koti. Pitäisikö lähteä vielä miettimään tästä yhtä hivosta? En mä tiedä.
Käydään katsoa tuolta vielä. Mä just katson kelloa silloin, kun mä oon puhunut, niin sen jälkeen on tullut mennyt 10 minuuttia. Joten mä oon kuvannut varmaan tässä 20 tuntia. Se aika jotenkin niin kuin menee nopeasti, kun yksin pölpöttää ja pelaa tätä Minecraftia. Sitten rendauksessa menee se tunti jotain ja sit tossa... Mikä tää on nimeltä? Uploadaaminen, niin siinä me voi sitten vierähtää se 3 tuntia ihan helposti. Riippuu kun iso tiedosto tulee. Uskallanko mä... Noin. Ja taas mä puhuin ja mä unohdin mitä mun pitää. Ui saatana tiikeri! Noni hevonen, susta tulee nyt makkaraa. Kiitos. Nyt tehdään se ilma-alus. Se oli noin. No en mä tietenkään voi perkele noita mennä laittaa ennen kuin mä oon tehnyt tätä. Sitten mun mielestä oli kulmia noi. Sitten toi enginä. Toi. Eikö mitäs? Menikö se sit tohon stringi? Hetkinen. Oliko se? Nyt on pakko. Tehdään noin pois. No niin vittu, nyt tuli hyvääkin. Mä tarvisin sen ilma-aluksen. Missä se... näppäimet niin hukassa kuin voi olla. Dispenser, mistä tommosen nyt saa? Onks mulla jousipyssy? No ei tiedä, kun on longbow. Mutta, koska mä oon eräjorma, mä pystyn tekemään semmosen. Ei, tää meni taas väärätepäin. Se on... Onks se noin? Kyllä. Se meni jotenkin näin, about. Noin, sit dispenser, toi, noin. Sit se, missä mun pallo? Siinä on meillä airshipi. Vihdoin. Tätä crafting boxi vaan tänne haisema. No niin. Niin, no niin. Mulle ei varmaan sitten tietenkään polttoainetta. Helvetti, mennään sitten puulla. Tossa on tommonen helvetin perse. Tuo aika tuli siitä seinästä silloin oikein riminalla läpi. Missä se koti on? Tuo jossain tuolla. Joo, se on tossa toi joki. Joo, tuollahan se näkyy. Käydään laskee tällä sinne katolle ja... Eikö se sit ois siinä? Missä se? Tuolla. Ja mitäs täällä laskeuduttiinkaan? Onks se toi shift? Näytti piolle. No helvetti. En mä näe yhtään mitään, minne mä menen. Tuolla se on se katto. Laskeudutaan. Noin. Eikö sit laitetaan tuolta noin puut pois, koska sitä mä voin tarvita. Noni. Siinä on mulla kunnon laskeutumispaikka. Noni ja se oli sitten siinä ja vitsu kuittaa ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Ja saa sitten ehdotella, jos jotain muuta haluaa nähdä kuin jokboxia. Se olisi hei hei.